Me siis tultiin nyt Grennaan. Täällä on aika kovaa tuuli ja pilvistä ja sitä ukkosta tosiaan odotellaan illaksi. Niin käydään nyt tästä kävelemässä tuolla. Katsoo niitä polkkakarkkeja. Mukava puukujahan tässä on kävellä. Eikä täällä kylmä ole kuitenkaan vaikka tuulee. Että ihan mukava keli. Täällä sitä sitten ollaan Grennassa ja polkkakarkkeja katsomassa ja ostamassa. Mukavaa touhua. No nyt on kierros tehty tuolla Grennassa polkkakarkkien valmistusta katsomassa ja nyt saa ruveta maistelemaan. Me ollaan tosiaan tässä Grennan matkaparkissa ja tästä näkyy tuonne Vetternille ja tuohon leirintäalueelle. Me nyt ei leirintäalueen palveluja mitään tarvittu, niin me tultiin tähän. Tähän oli helppo tulla ja helppo oli maksaa ja ihan on mukavan oloinen parkkipaikka. Joo, niin on. Niin on. Tässä on ihan hyvin paikkoja ja tilaakin tässä oli. Ja tähän kuului tosiaan sähkö. Ja eihän tämä tainnut maksaa kuin 290 kruunua vuorokausi. Että semmonen paikka. Niin olihan se mielenkiintoinen nähdä, miten niitä karkkeja siellä tehdään ja pyöritellään ja vispataan ja käännetään. Ja tarttuhan sieltä jotain mukaan hankia. Tuommoinen. Tuohan on ihan totta. Nyt vähän käveleen tuolta autolta ja tultiin katsoa tätä huoltorakennusta. Siinä on ihan siistit vessat, suihkut koodilla aukeaa. Siinä oli kemsan tyhjennys ja puhasta vettä saa tästä. Että tässä oli kaikki palvelut, mitä me tarvitaan ja sähkö jopa, vaikka ei sitä tarviskaan. Tuolla pikkujunalla pääsee. Joo, että kaikki lajittelupisteetkin löytyy tästä. Ei huono. Tännehän vaan ei voi varata paikkaa tänne matkaparkkiin, että tänne tullaan siinä järjestyksessä, kun tullaan. Ja jos on vapaa paikka, niin sitten sen voi ottaa. Tai maksaa ja ottaa. Tuossahan on tuo polkkatooketkin, silläkin olisi päässyt tonne katsomaan niitä karkkikauppoja, mutta me mentiin kävelle. Se kyllä liikkui tuossa päivällä, kun me tultiin. Siellähän se Vetter nyt on. Näin kova tuuli, että liput on ihan suorassa. Ja no kyllä tässä nyt pystyy just kävelee. Ettei se tuuli haittaa. Onhan täällä näitä ravintoloita, mutta nyt ei tosiaan porukka ole. Keli on mikä on. Tai aurinko ei paista. Joo, täällä on kaikkia kivoja kauppoja. No tässä satamassa nyt ollaan katsomassa. Tuolla näkyy se laiva, kun se lähti. Tuolla vasemmalla on niin sumusta ja utusta, ettei sitä oikein näe. Paljon täällä on ravintoloita. Että tämmönen keli täällä on, mutta mitkääpä sitten kun olisi kesä. Oikein siis se, onhan nyt kesä, mutta semmonen hellekesä ja täällä olisi lämmin ja austa, niin tää olisi aivan huippupaikka. Harmi, että tänään on tämmönen ilma. Mutta kello on 6 ja pikkunen nälkä tässä tulee, niin täällä rupeaa tapahtuun. Ai, että tekasit siinä tommoset hampurilaispihvit. Joo. Näppärästi.
Sienäpihvit on pannulla. Paistetaan nyt kaikki 4, vaikka ei syötäiskään nyt yhdet hampurilaiset. On sitten valmiina seuraavaa kertaa varten. Ja vähän tilpehööriä tähän. Pitääpä leikata tuo tomaatti valmiiksi. Vähän tästä varmaan kohta hyvä tulee. Jos et saa napsi kaikkia etukäteen. Pikkusen sämpylöitä lämmitetään, niin sitten saa kasattua. No niin, semmonen kasa tuli. No niin. Joo. Ei huonoa. Tämä on nyt sitten perjantai-päivä ja 3.7. Vettä sataa. Rennassa ollaan vielä ja ei täällä voiko odottaa ja miettiä, että mitä tehtäisiin. No, täällä telkkaria tai videoita katsotaan. Ihan mukava ajanvietettä. Ehkä me jäähän tänne sitten vielä seuraavaksi yöksi, että jotain kerkeisi vielä nähdä tässä pikkukylässä. Ei tuonne sateeseen kaviitti lähtiä ajelemaan. We zijn hier ook een foto zetten. Dat betekent dit veel vrij. Voel je vrij om foto's te nemen? En dat is die brede strook en die dunnere strook. Nee, want die kwaad is dan verwarming, want dan wordt toch ook koud als je Misschien is dat omdat dat in beweging blijft. Oké, zo'n broodje is dat weer met dit. Dat is omdat er weer mensen gaan zijn en dan moet hem zich niet storen. Sitten kahvitauko. Sateinen ja harmaa päivähän täällä on, mutta turistit aikoo lähteä tästä käymään vähän risteilyllä. Käydään tuolla saaressa, Visingö oli se saaren nimi ja se on tässä Vetternin keskellä. Hiukan on tuulista täällä järvellä. Kohta mennään tuonne rantaan. No nyt tullaan tähän rantaan. Krenna jäi siis tuonne taakse. Ja tästä tämän Vetternin kautta tultiin tänne. Eli täällä ollaan nyt saaressa. Sen verran on tää nuhrunen keli, että en tiedä, jos me aloitetaan tosta, että käydään katsoa, olisiko tuolla lounaspaikkaa. Kellohan on yli 1, puoli 2. No tässä nyt vähän kerrotaan tästä Visingöstä. Minkälainen paikka tämä on. Täälläkin olisi ollut matkaparkki tuossa ihan vieressä, mutta me koettiin turhaksi se tulla tänne matkaparkkiin. Tuolla on hyvä olla matkaparkissa ja tulla kävellen tänne. Ja täältähän voisi vuokrata polkupyörän ja
Ja hevosella näköjään kanssa pääsis. Mutta tää ilma tekee nyt sen, että voi olla parempi, ettei lähde pyöräilemään kovin kauaksi. No, kuvataan tässä nyt sitten, että missä me mennään ja mihin me mennään. Hyvä valinta tulla tänne saarelle. Tähän ei käy tuulikaan ja melkein tuossa jo näkyy tommonen valoilmiö. Saa nähdä. Onko se vähän pitemmänkin aikaa vai käväsemässä vaan? No niin, tähän lounaspaikka valittiin ja täällä on tosi nätit paikat, missä voisi syödä. No niin, ei muuta kuin lounaan kimppuun. Tuolla käytiin lounaalla ja nyt lähdetään tästä pikkuhiljaa käveleen eteenpäin. Kivimuuria täällä on ja tässä on tämmönen jotkut linnanrauniot. Käydäänpä katsomassa. Onhan tässä linnanrauniot ja oispa ollut kiva nähdä tämä niinkö silloin kun tämä on ollut kunnossa. No nyt rupeaa taas vähän vettä tihkuttaa, että hyvä mennä tänne suojaan. Mitähän kauheita onkaloita täällä on. Tässä tosiaan linnan ympärillä on ollut varmaan tämmönen oikeasti tämmönen vallihauta. Ainakin se näyttää siltä. Täällähän on näitä erilaisia jäätelökioskeja ja kalakauppoja ja kaikkia tämmöisiä. Mutta varmaan niitä ruotsalaisten kesälomia odottavat nekin. No niin, siinä Tom katsoi, että mitä kaloja tästä Vetternistä saa. Täältä saa kaikkia täältä Suomesta. Ihan tuttuja kaloja näyttää olevan. Siis tämä saarihan on 14 kilometriä pitkä ja 3 kilometriä leveä, että kyllä tän ihan voisi pyöräillä. Tässähän on hyvin kerrottu näitä faktoja tästä järvestä. 128 metriä syvä. Ja tuossa kun tultiin tuosta Krennasta tänne, niin ei siinä mitään merimerkkejä ollut, että kyllähän siinä aika syvää on, niin ei tarvi olla merkkejä. Komeita nämä venevajat tässä. Saa veneet vähän nostettua ylös sitten tarvittaessa. Tämmönen lautta tämä on. Kohta mennään kyytiin ja lähdetään tonne Krennaan takaisin. Sillä on ihan hyvät tilat istua tuolla. Siellä on penkkejä ja hyvät ikkunat ja näkee kivasti. No nyt on tuolla Visingössä käyty ja tullaan takaisin tänne Krennan satamaan. Tuossa on tuo leirintäalue. Näkyy täältä aika hyvinkin.
ja sitten on satama-alue siinä. Oli hyvä reissu käydä tuolla katsomassa. Ja sattui semmonen kohtalainen ilmakin, ettei satanut vettä. Pilvistä nyt oli, mutta ei se haittaa. Ihan semmonen paikka, että voi suositella, että kannattaa käydä katsomassa. Jos Rennaan tulee, niin samallahan sitä voi käydä sielläkin. Se on niin kuin perjantai-iltaa tässä rupeaa tulemaan ja täällä rupeaa matkaparkki täyttymään. On täällä vielä paikkoja. Tuolla meidän autokin on päässä. Täällä on tosi hyvin merkityt nämä paikat ja nämä on tämmöisiä isoja paikkoja. Että siinä on hyvä tila, jos on lämmin ilma, laittaa pöydät esille ja tuolit. Pieni iltapala pitää ottaa kuitenkin.